Okei, se täällä taas pitkästä aikaa. Ollaan oltu mökillä ja kamera oli unohtanut kotiin, joten ei tullut video. Mutta nyt on kamera ja siitäkin on lopussa akku. Joten mä teen nyt todella nopeasti videon. Eli multa löytyy nyt kikki ja snappi. Löytyy tuolta nimimerkit. Tulkaa puhuu mun kanssa molemmissa paikoissa. Ja musiikkiin löytyy nyt linkki myös sieltä. Eli käykää tsiikaa mun musiikki. Mutta ei sen enempää. Ja nyt pari viikon, siinä 2-3 viikkoa, niin on tulossa Tampereen miitti, YouTube-miitti, niin sieltä löytää mut ja monen muun tubettajan. Ja siis, niin, siellä mä pistän linkin sinne myös Facebook-sivulle, jos ette oo jo liittynyt siihen. Mutta jo siihen mennessä se on moro. Tykäkkää videosta, kommentoikaa niitä aiheita. Seuraavaan videoon mä teen aihevideon, jos joku sanoo jonkun aiheen. Ja niin, tykäkkää, kommentoikaa, tilakkaa, mutta se on nyt moro.